Tulkaa tsekkaa, mitä mun päivä näyttää, kun mä pyöritän yhtä Suomen suosituimpia partureita 20-vuotiaan. Eli aamu alkaa aina sille, että safkataan hyvä aamupala, että jaksaa painaa pitkä päivä. Ja sit lähtiinkin kävelemään tuohon liikkeelle päin. Ja siinä mun eka asiakas alkoi vähän pusuttelemaan, kun tuli niin hyvä leikkaus. Tolleen aina kaikki lähtee Blendskoista hyvällä fiiliksellä pois. Eli siinä tulikin seuraava asiakas jo penkkiin, siinä tehtiin tollanen smoothie taper tuohon sivulle ja siitä nähtiin vielä lopputuloksen. Ja tosiaan tää viikko ja tää päivä, koko Blendskon tiimi oli full bookattu. Ja se on kyllä hullu miettiä, miten pitkälle me ollaan saatu rakennettua tää Blendsko-firma tämän ensimmäisen vuoden aikana, kun me ollaan oltu auki. Ja tässä mä vähän kuvailin teille muitakin leikkauksia, mitä mä leikkasin tuon päivän aikaan. Ja sit yksi mun vakkariasiakas halusi tehdä nopea pienen kouluhaastiksen, niin käytiin duuna se tossa välissä. Ja sit mun alkoi tuleekin mun illan viimeisiä asiakkaita. Ja tästä tulikin illan vika asiakas, sillä tehtiin tollanen smoothie taper vielä. Ja sit Vilho leikkasi mun hiukset vielä duunin jälkeen. Mä näytin teille vähän lopputuloksen, tuli mun mielestä kyllä tosi hyvä. Ja sit me kävin himas vaihtaa vaatteet ja lähdettiin keskustaan päin takas. Tosiaan me mentiin Anttoni Vilhon kanssa tuohon pieneen palaveriin, mentiin safkaa samalla ja samalla vähän juhlistaa, kuin hyvä meidän kevät on ollut ja miten paljon me ollaan saatu uusia asiakkaita ja me ollaan kasvettu porukalle. Ja siinä näytettiin vielä päivän asiakkaat, kaikilla oli ihan täydet listat. Sitten vedettiin vielä jälkkärit naamariin ja moikattiin Vilho ja Anttoni ja sitten me lähdinkin himaan päin takas ja mentiin himas suoraan nukkuu pitkän päivän jälkeen.